Rauha kaikille. Мирсю. Доктор, да, драгоценный, мы приглашаем тебя на это собрание сейчас. Хенки, odotan me ja kutsumme sinut tänne kokoukseen. Только ты можешь сделать Слово Божие реальным в нашей жизни. Vain sinä voit tehdä Jumalan sanasi todella toimivaksi meidän elämässä. Только ты можешь растворить это Слово в наших сердцах. Vain sinä, Pyhä Henki, voit sulattaa tämän sanan meidän sydämissä. Ты можешь открыть его для нас. Vain sinä voit avata meille sanasi. И дай нам способность услышать твое слово. Tee meistä sellaisia, että me pystymme kuulemaan sinun sanasi. И пусть исполнится все, что ты запланировал сегодня сделать в этой церкви. Jotta kaikki, mitä sinä haluat tänään tekeväsi, toteutuu tänään tässä seurakunnassa. Аминь. Amen. Евангелие от Луки, 4 глава, 16 стих. Луккан, Евангелиуми, 4 луку ja 16 jae, eli Луккан, Евангелиуми, 4:16. И пришел Иисус в Назарет. Jeesus tuli Nazaretiin, где был воспитан, jossa hän oli kasvanut. Пришел домой. Eli hän tuli kotiin. И как это сложно служить дома. Ja on aika vaikea olla se profeetta tai palvelija omassa paikassa. У каждого из нас есть своя какая-то история. Että meillä jokaisellahan on oma tarinansa. И про Иисуса также говорили, что он плотник, ja сын плотника. Jeesuksestakin puhuttiin, että siitä kenen poika hän on. И вошел по обыкновению своему в день субботний в синагогу и стал читать. Ja meni sapatin päivänä tapansa mukaan synagogaan. Hän nousi lukemaan. Ему подали книгу пророка Исаии, и он, раскрыв книгу, нашел место, где было написано. Ja hänelle ojennettiin profeetta Jesajan kirja. Avattuaan kirjakäärän, hän löysi kohdan, johon oli kirjoitettu. Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенным сердцем. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapautusta. Проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу. Ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran suosion vuotta. Проповедовать лето Господне благоприятное. Иисус взял именно этот текст. Hän löysi juuri tämän kohdan. Он нашел его в этих свитках. Eli noista kirjakääröistä hän löysi sen. Что читалось до этого много раз в разных синагогах. Ja eri synagogissa tätä sanaa on luettu monia monia kertoja. Это читалось много-много раз, и люди слышали это много раз. Tämä sana oli tuttu ihmisille, kun ne ovat kuulleet sen monesti. 20 стих. Ja sitten 20. И закрыв книгу и отдав служителю, сел. Hän kääri kirjan kokoon. Antoi sen palvelijalle ja istuutui. И глаза всех в синагоге были устремлены на него. Kaikkien synagogassa olevien katseet kohdistuivat häneen. И он начал говорить им. Silloin hän alkoi puhua heille. Ныне исполнилось писание, слышанное вами. Tänään tämä Raamatun kohta on toteutunut teidän korviemme kuullen. И чтобы говорить, нужен голос. Jotta puhua me tarvitsemme äänen. Чтобы слышать, нужны уши. Jotta me voisimme kuulla, me tarvitsemme korvat. Но чтобы исполнять, нужны руки, ноги, тело. Jotta me voimme toimia, me tarvitsemme kehon, me tarvitsemme kädet ja myöskin jalat. Иисус пришел, и чтобы не продолжать читать одно и то же. Ja Jeesus tuli, jotta tämä lukeminen, koko aika lukeminen, niin kuin synagogassa ja saman asian lukeminen niin kuin julki olisi niin kuin loppunut. Отдав свиток, он пошел исполнять. Ja silloin kun hän luki ja sitten kääri tämän käärän takaisin, hän meni toteuttamaan sitä, minkä hän luki. Так одни постоянно читают. Ja jotkut lukevat. Но другие исполняют. Mutta jotkut toteuttavat ja toimivat. Они увидели слово и послушались ему. He näkevät Raamatun sanan ja ovat kuuliaisia sille. И пошли исполнять то, что другие читают. Ja ne ihmiset, jotka toteuttavat, ne toteuttavat näitä asioita, joita toiset ihmiset vain lukevat. И написано, что слово стало плотью. Ja on kirjoitettu, että sana tuli lihaksi. И обитало среди нас. Ja oli meidän keskellämme.
греческом написано поселилось слово среди нас. Kreikan kielessä se tarkoittaa, että sana tuli asumaan meidän niinku keskuuteen. И у Иисуса было 3,5 года служения. Ja Jeesuksella oli se palvelustyö 3,5 vuotta. И он не ездил на золотой колеснице с конями. Hänellä ei ollut käytössä mitään sellaista kullasta tehtyä rekiä tai eikä mitään tämmöistä. Он ходил. Hän käveli. И люди, все, кто хотел, они могли догнать его и прикоснуться к нему. Ja ne ihmiset, jotka olivat siis siellä, kuulivat hänestä, heillä oli mahdollisuus tavoittaa Jeesuksen ja vaikka koskettaa häntä. Иисус не спешил. Jeesuksella ei ollut kiirettä. Потому что он знал, что после него будет тело его служить. Koska hän tiesi, että hänen jälkeen tulee hänen ruumis niin kuin toteuttamaan sitä. И написано, что мы письмо Христово. Ja on kirjoitettu, että me olemme Kristuksen kirje. К людям. Ihmisille. Написанное в сердцах наших. Se kirje on kirjoitettu meidän sydämiimme. И когда, например, Бог смотрит на семя. Ja silloin, kun Jumala katsoo siementä. Мы можем представить, что из него вырастет дерево и будет плод. Voimme kuvitella, että siitä siemenestä kasvaa puu ja sitten se antaa hedelmää. Но когда Бог смотрит на семечко. Mutta kun Jumala katsoo sitä siementä. Он видит сад. Hän näkee puutarhan. Евангелие от Матфея, 7 глава. Матteuksen evankeliumin 7. luku. 24 по 25 стих. 24. jae, eli Matteus 7. 24:25. Итак, всякого, кто слушает слова мои сии и исполняет их. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan. Уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. On verrattavissa järkevän miehen, joka rakensi talonsa kalliolle. И пошел дождь, и разлились реки, подули ветры. Tuli sade, virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat. И устремились на дом тот. Ja syöksyivät taloa vastaan. И он не упал. Mutta se ei sortunut. Потому что основан был на камне. Sillä sen perustus oli laskettu kalliolle. Отец небесный во имя Иисуса Христа. Herramme ja Isämme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Спасибо, что ты помогаешь нам исполнять твое слово. Kiitos, että sinä autat meitä toimimaan sinun sanasi mukaan. Спасибо, что ты посылаешь нам благодать, которая учит нас жить в этом мире. Kiitos, että annat meille sinun armoasi, joka opettaa meitä elämään tässä maailmassa. И мы понимаем, что мы живем в последнее время. Ja me ymmärrämme, että me elämme viimeisiä aikoja. Но ты сказал, что ты зальешь последние дни Дух Святой на детей своих. Mutta sinä sanot, että sinä vuodatat Pyhä Henkeäsi omien lasten päälle viimeisinä aikoina. Спасибо, Господь, что ты даешь нам силу быть твоими свидетелями во имя Иисуса Христа. Kiitos, että sinä annat meille voimaasi, jotta me voisimme olla sinun todistajina. Amen. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Amen. Nyt me valmiin tästä laulaa. Tiedä sen, kun ne rajat on.
joka polun, joka tulee eteeni. En voi muuta kuin painaudan, jäädä ihmettelemään. Minä vaikenen, mutta tiedän sen, olet aina kanssani. Vaikka miten kauas tuntisi, aamuus on silmin lentäisi. Vaikka merten taakse muuttaisi, sinä olet siellä kuitenkin. Luojani, olet kuitenkin. Vaikka miten kauas kulkisi, aamuus on silmin lentäisi. Vaikka merten taakse muuttaisi, sinä olet siellä sinun pyhien kasvoisi kiittämään ja ylistämään sinua suuresta rakkaudesta, minkä sinä pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa meille annoit. Kiitos siitä suuresta lunastustyöstä, että me saadaan turvallisella mielellä olla sinun kasvoisi edessä. Tässä tilassa, sinulle pyhitetyssä tilassa. Rakas Jeesus, ohjaa tätä iltaa sinun tahtomallasi tavalla. Olet ylistetty ja kiitetty, rakas Jeesus. Nyt aina ja ihan kaikkisesta. Siis tämän laulun jälkeen Pentti kävi Gideonissa. Rauhaa, hyvät ystävät. Rauhaa.
Siirrytään nyt hetkeksi Afrikkaan, Zimbabween. Siellä eräässä kylässä asui nuori Dorin niminen tyttö. Hän eli hyvin köyhässä perheessä ja hän joutui olemaan paljon poissa koulusta. Hänen piti auttaa kotitöissä. Hänellä ei ollut hyviä vaatteita ja koulussa häntä katsottiin alaspäin. Häntä painettiin. Sitten koulussa vierailivat Gideonit. Ja tyttö halusi muiden mukana oman kirjan. Mutta opettajat yrittivät estää. Dorin sai kuitenkin Uuden testamentin ja niin hän ryhtyi lukemaan sitä. Hän vei tuon kirjan kotiin ja siellä hän ja hänen vanhempansa tulivat uskoon. Myöhemmin myös sisaret löysivät Jeesuksen omaan elämäänsä. Eli yksi kirja koitui monen pelastukseksi. Tämä kertomus ei kuitenkaan pääty tähän. Kului useita vuosia. Ja sattui kerran, että eräässä tilaisuudessa muuan mies kertoi tätä Dorin tytön tarinaa. Silloin Dorin, joka yllättäen oli paikalla, nousi ylös ja sanoi: minä olen se tyttö. Sitten hän kiitti Jumalaa siitä, että hän ja koko hänen perheensä on tullut uskoon. Mutta myös hänen lapsensa ja lapsen lapsensakin. Mutta ei tässäkään vielä kaikki. Dorin oli 10 vuoden aikana vieraillut vankiloissa ja sadat ja taas sadat vangit olivat tulleet uskoon. Ja kaikki tämä lähti siis yhdestä testamentista. Eli meillä on suuri Jumala. Hänen sanansa ei tyhjänä palaa. Tuo Dorin tyttö toimi viisaasti, eikä tehnyt sitä, minkä minä tein, kun rippikoulu aikana niin Jeesus kutsui minua. Minä hylkäsin silloin kutsun, vaikka rippikoululeirillä pitämässään iltaharjoituksessa pastori kehotti meitä turvautumaan Jeesukseen, sanoen muun muassa seuraavaa. Ja tämä, mitä minä nyt luen tässä, niin se on sitten ihan sanatarkka lainaus, koska meille leiriläisille jaettiin kirjallisesti kaikki rippikoululeirin iltahartaudet. Mä olin säästänyt ne, ja ne löytyivät sitten minun taloni ullakolta 2 vuotta sitten, kun minä kirjoitin rippikoulua käyvälle lapsen lapselle, niin omia rippikoulumuistoja. Ja pastori sanoi iltahartaudessa siis näin: ullakolle pannaan tavallisesti tavaraa, jota nyt ei käytetä, mutta josta ei tahdota kokonaan luopuakaan. Suhteemme Kristukseen on usein juuri tällainen. Unohdamme hänet ullakolle odottamaan aikaa, jolloin ehkä tarvitsemme häntä. Mutta meillä ei ole varaa pitää Kristusta elämämme ullakolla. Hänen mukanaan jää elämästämme pois siunaus, valo ja voima. Kristuksen on saatava sijaa sydämessämme ja kaikessa, mikä täyttää elämämme päivittäin. Hän sanoo meille: katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn sisälle. Ilmestyskirjan luvusta 3. Minä kuulin silloin tuon kolkutuksen, mutta en rohjennut avata ovea. Ajattelin, että elämäni muuttuu synkäksi, kun pitää yhtenään käydä kirkossa ja veisata virsiä. Ja ehtiihän sitä sitten, kun on kiikkutuoli iässä, siis vanhaan. Ajattelin myös, että elämässä pitää pärjätä omin voimin. Ei tässä mitään Jumalaa ja Jeesusta tarvita.
Jeesus oli minulle siis ullakko Kristus, noin lainausmerkeissä. Näin ajattelin siis nuorena, jolloin elämä oli edessä. Sitten kun olin jo valmistunut opinnoissani ja olin työelämässä ja elämä oli muutoinkin vakiintunut, niin minä ajattelin yhä samalla tavalla. Ja lisäksi minä ajattelin, että koska minä en ole tappanut ketään, minä hoidan työni ja perheeni, elän ihan säällistä elämää ja käyn kirkossa, no kerran vuodessa jouluna, niin eihän Jumala voi näin hyvää ihmistä helvettiin lähettää. Tuolloin minä en lukenut Raamattua. Parhaassa työiässä ollessani Jumala kutsui minua uudelleen. Hän pysäytti minut. Hän osoitti, että en minä olekaan se hyvä ihminen, joka kuvittelin olevani. Tulin sanoneeksi eräälle ystävälleni pahasti. Sain piston sydämeeni. Ja seuraavan yön jouduin valvomaan. Ja aamulla varhain menin hänen luokseen ja nöyryin pyytämään anteeksi. Siitä alkoi melkoinen prosessi, etsikkoaika. Minulle tuli valtava sanan nälkä. Eli minä aloin lukemaan Raamattua joka päivä. Ja rupesin käymään kirkossa joka sunnuntai. Ja se maistui hyvältä. Raamattua lukiessani eräät Raamatun kohdat nousivat erikoisen vahvasti esiin. Esimerkiksi Jeesuksen opetus 10 käskystä ja vuorisaarnassa. Se kosketti minua syvältä. Jouduin havaitsemaan, että vaikka en ole tappanut ketään, olen silti rikkonut 5 käskyä vastaan. Ja murhamiehen tavoin olen ansainnut helvetin tulen. Kyllä siinä käsitykset itsestä hyvänä ihmisenä rapisivat. Päätin kuitenkin vielä yrittää olla täydellinen, täydellisen hyvä ihminen. Tulos oli täydellinen epäonnistuminen. Syntitaakka vain kasvoi. Jatkoin Raamatun lukemista. Kun olin lukenut 3 evankeliumista Jeesuksen sanat, jossa hän kehottaa seuraamaan itseään, niin silloin minä tunsin, että Jeesus itse puhuu minulle. Tiesin sisimmässäni, että hän tulee lähiaikoina pyytämään minulta vastausta siihen, haluanko todella seurata häntä. Tunsin olevani ikään kuin rautatieasemalla, jossa juna on lähdössä. Hyppäänkö junaan seuraavasta junasta, ei ole mitään tietoa. Eli jos nyt en vastaa myöntävästi, niin kutsuuko hän enää minua lainkaan? Kun etsikkoaikaani oli kulunut noin 4 kuukautta, tuli vastauksenantoaika, ja minä vastasin myöntävästi. Sain myös tehdä synnin tunnustuksen ja vastaanottaa synnin päästön. Ei vain niiden syntien osalta, joita muistin kertoa sielunhoitajalle, vaan kaikkien. Siis koko elämäni aikana tekemieni syntien osalta. Ne kaikki oli pois pyyhitty. Ja niin se löytyi, armo, oikea tie taivaaseen. Tämän jälkeen Jeesus ei ole ollut minulle enää vain ullakko Kristus. Hän on minun vapahtajani. Turvaudun päivittäin hänen sovitustyöhönsä, en omiin tekoihini. Ja hänen seurassaan olen saanut hyvin antoisan, suorastaan rikkaan elämän. Tuolla oven pielessä on Gideon testamentti ja aloitin tämän puheen siitä, kuinka yksi testamentti voi saada paljon aikaa. Jos joku tuntee tarvitsevansa, niin siellä on suomenkielisiä, on myös muutama venäjän ja ukrainankielinen kirja. Siunausta teille kaikille. Amen. Sitten nuorilla oli yksi laulu, minkä aikana kiertää tämän näköinen koppa, niin tämän sopii panna ihan täytteen tai vaikeaksi, kummin haluaa. Joo. Olen totta.
Iltaa ja Jumalan rauhaa, ystävät. On ilo nähdä, että tämä seurakuntasali on äärimmäisen täynnä kuulijoita ja katselijoita. Olet siunattu tänä iltana taivaallisella siunauksella. Sinä myöskin siellä TV-ruunun ääressä, kun katselet tätä illan ohjelmistoa, niin tiedä se, että tämä on hengellinen iltatilaisuus. Tämä voidaan otsikoida nimellä, se löytyi. No voidaan ajatella näin, että no mikä löytyi? Onko joku joltakin kadonnut vai? Yleensä ihmisiltä häviää joko avaimet tai lompakkokin. Joku saattaa kadottaa jopa itsensä. Ja silloin, kun on itsensä kadottanut, on äärettömän vaikeata löytää takaisin, minkä on kadottanut. Haluan tähän alkuun lämpimästi kiittää työtoveriani, ystävääni. Vuosien saatossa tässä olemme yhdessä työtä tehneet evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Markku Huotari, on ilo olla täällä sinun kanssasi. Sergei. Slava Bogu. Joo. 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 Täällä on ystäviä, jotka tietävät, että olen yli 10 vuotta kiertänyt meidän naapurimaatamme Venäjää. Aloitin Neuvostoliiton aikana vuonna 1988 Moskovan ministeriön erikoisluvalla sekä Suomen oikeusministeriön lähettämänä ja myöhemmin muutaman vuoden kuluttua 90-luvun alussa sain oikeusministeriöltä Moskovasta erikoislupakirjan ja sitten myöhemmin myöskin puolidiplomaattiviisumin. Eli olin silloin Venäjällä koskematon kaveri. Portit avattiin jokaiselle puolelle ja minulla oli KGB Everestit lähityötovereitani. Ja olen saanut nähdä Venäjän maalla tuhansien ja tuhansien ihmisten antavan elämänsä Jeesuksen käsiin. Vein evankeliumin sanomaa kirjallisuuden sekä äänitteiden muodossa rekkalasteittain suuren Venäjän maan kansalaisille. Karjalasta Japanin merelle saakka. Sieltä käsin myöskin Khabarovskin kaupungista, sieltä Amurijoen varrelta, sehän on 7000 kilometriä pitkä rataosuus, niin sieltä sitten salakuljetimme raamattuja Kiinan puolelle, siis kiinankielisiä raamattuja. Siellä oli Khabarovskin kaupungissa helluntaiseurakunta ja tämän edellisen puhujan, tämän Lions edustajan jälkeen on hyvä mainita, koska hän piti erittäin hyvän puheen, mainita, että kirjallisuus on varsinkin Venäjän maalla hyvin arvostettua. Ihmiset haluavat kirjoja ja he myöskin lukevat niitä. Veimme kymmeniä tuhansia lasten kuvaraamattuja ja palvelin silloin Helsingin Salem-seurakuntaa ja myöskin Avainsanomaa, jossa painettiin näitä kirjoja. Myöskin minun elämäni kerta kirja Rundi painettiin venäjänkielisenä Kartzer-kirjana, jota levitettiin Venäjän maalle yli 250 000 kappaletta. No olimme sitten eräässä siellä Khabarovskin helluntaiseurakunnassa, joka kasvoi räjähdysmäisesti muutamasta kymmenestä henkilöstä aina 5000 jäsenen seurakunnaksi. Mutta miten sen seurakunnan synty alkoi? Se alkoi yhdestä kirjasta. Joo, se alkoi lastenraamattukirjasta. Ja minulla oli tapana Venäjällä sanoa, kun olin siellä näiden vankilan johtajien ja sisäministeriön herrojen ja KGB-kavereiden kanssa tekemissä, että onko sinulla lapsia? No useimmilla oli joku lapsi. Annoin kuvaraamatun ja sanoin, lue myöskin sinä lapsillesi tätä kirjaa.
Ja sitten tapasin, tiedätkö, erään vankilan johtajan. Ja sanoin, oletko lukenut tätä kuvaraamattua? Kyllä olen lukenut. Ja siinä sitten yhdessä kävimme läpi tätä kuvaraamatun tekstiä. Ja yhtäkkiä tämä kommunisti KGB-eversti alkaa kyynelehtimään. Ja se on hyvin harvinaista, tiedätkö, venäläiselle luonteelle ruveta kyynelehtimään varsinkaan toisten nähden. Ja varsinkaan, jos on virkapuku päällä. Tavallinen kansa pelkää näitä virkapukuja ja he kätkeytyvät tämän virkapukunsa ja arvovaltansa taakse. Mutta kun oli kysymyksessä pienistä lapsista, kauniisti kuvaillusta lasten raamatusta. Ja hänellä oli kaksi pientä lasta. Hän oli lukenut tätä kuvaraamattua näille lapsille. Ja avasin tämän kuvaraamatun tulkkini kanssa siinä ja luimme tämän vankilan johtajan kanssa yhdessä. Ja tulimme sille kohtaa, josta minä puhun sinulle tässä näin, mitä Jeesus sanoo ensimmäiset sanat evankeliumeissa. Tiedätkö, mitkä olivat Jeesuksen ensimmäiset sanat? Ne olivat nimittäin Filippokselle ja Natanaelille olevat sanat, jotka olivat sieltä kalastajakylästä Betsaidasta lähtöisin. He olivat Johannes Kastajan opetuslapsia, mutta kun he kuulivat Johannes Kastajan sanovan Jeesuksesta, katso, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Silloin nämä kaksi kalastajaa lähtevät Jeesusta seuraamaan. Ja ensimmäiset sanat, jotka Jeesus sanoi evankeliumissa, hän sanoi näille miehille, mitä te etsitte? Joka ainoa ihminen tämän maapallon päällä etsii jotakin. Saat olla aivan varma siitä. Useimmiten, kun he löytävät vääriä asioita, vääristä elämän arvoista olevia, pimeyden lähteestä nousevia asioita. Jeesus kysyy, mitä te etsitte? Mitä sinä etsit tänä iltana, hyvä ystävä? Tiedätkö, minä kun tämän tulkkini kanssa luin tämän Everstin virkahuoneessa tätä lasten kuvaraavattua, ja hän alkaa kyynelehtimään, silloin nousen ylös, laitan käteeni hänen kaluna nappi olkapäälleen, jossa painaa nämä metalliset Everstin arvomerkit. Painan lujasti tämän miehen harteita alaspäin ja katson häntä kyynelehtivin silmin ja sanon, taivas etsii sinua, mutta sinä et ymmärrä, että sinäkin etsit taivasta. Raamattu kertoo, että lasten kaltaisten on Jumalan valtakunta. Meidän sisimpämme on tultava puhtaaksi Kristuksen sovintoverellä ja pienten lasten sydän on puhdas. Niin sinunkin lapsesi. Silloin tämä KGB-versi sanoo, mitä minun on tehtävä. Halleluja! Mitä minun on tehtävä? Jokaisen on tehtävä parannus. Ja mitä parannus tarkoittaa, ystäväni? Sehän tarkoittaa sitä, että meidän mielemme alkaa muuttumaan. Kuten tämä edellä oleva puhuja kertoi, tämä Lyonsin edustaja. Sydämen ajatukset, mielemme, tahto, elämämme täytyy muuttua. Ja kun Kristus alkaa vetämään meitä Pyhän Hengen välityksellä puoleensa, niin tiedä se, että maailman ruhtinas, josta Raamattu kertoo, että sen nimi on perkele, se pitää ihmissielusta kynsinhampain kiinni, eikä halua irroittaa, vaan haluaa viedä kadotuksen syviin kuiluihin, pimeyteen. Muistan aikoinaan, kun Ylivainio Niilon kanssa pidimme yhteisiä kokouksia, joka oli Suomen suuri herättäjä, niin hän sanoi, helvetti on hyviä ihmisiä täynnä. Ai, miten hyvin sanottu. Tiedätkö, minä tiedän olleeni elämässäni paha, syntinen, huono ihminen. Erään kerran menin Suomessa eräälle suurelle paikkakunnalle
päihän Suomessa suuria paikkakuntia ole. Kun kiersimme Venäjän maata, ne oli miljoona kaupunkeja kaikki. Aloitimme entisessä Stalingradista, Volgogradista nämä suuret kaupunkimissiot. Olimme Ufan kaupungissa, olimme sitten eri puolilla siellä Kaukoidässä, suurissa miljoona kaupungeissa. Niin minä olin Suomessa erässä suuremmassa kaupungissa ja siellä oli suuri seurakunta. Lehteen oli laitettu sitten mainos, että Tukholmasta tulee entinen pankkiryöstäjä ja gangsteri kertomaan elämänsä muutoksesta ja Jeesuksesta. Niin, ajattele, entinen gangsteri. No siinä sitten tervehdin ihmisiä siinä eteisessä ja sanoin, Jumala sinua siunatkoon. Niin eräs vanhempi mummo hyppää taaksepäin ja katsoo minua ja sanoo, oottako työ ihan se entinen gangsteri? Minä sanoin, kyllä olette ihan oikeassa, entinen olen. Olen entinen pankkiryöstäjä ja 10 vuotta ollut kuritushuoneessa. Olen entinen, mutta nyt olen Jeesuksen Kristuksen omaa. Ja silloin täti otti askeleen lähemmäksi ja sanoi, että antakee kun minä katoon. Ja hän katsoi pitkään minua ja sanoi, mutta työhän näytätte ihan pankinjohtajan näköiseltä työtä. Hallelujaa, pankinjohtajan näköiseksi täti luuli minua. Meillä ihmisillä on kummallisia kuvitelmia, kun katsomme toisiamme. Me luulemme toisistamme jotakin muuta, mitä he ovatkaan. Ei ulkonäkö puhu meidän sisimpäämme olevia asioita. Vain Jumala näkee meidän syvimmätkin salatuimmat kammiot ja kaikki. Me voimme ihmisiltä piiloittaa mitä tahansa, mutta Jumalalta emme voi piiloittaa yhtään mitään. Hänen tulisilmänsä tarkkailevat maata ja tutkivat meidän tuntojamme. Mitä te etsitte? Kysyi Jeesus. Ja he sanovat Jeesukselle vastauksen. Herra, missä sinä majailet? Niin, ja Jeesushan sanoi, no tulkaa minun seurani, lähtekepä mukaan. Tulkee lähettään, katsomaan, missä minä majailen. Joo. Ja kerta kaikkiaan hän kertoo sitten kuulijoille, että hän tuli isän luota kirkkauden majoista tähän pimeään, likaiseen maailmaan etsimään ja löytämään ja pelastamaan sen, mikä kadonnut on. Puhutaan, että ihmisen ensimmäiset 3-4 ikävuotta lapsuudessa ovat tärkeimmät vuodet. Ja minä uskon tähän psykologiaan. Jos minulla ei olisi ollut niin hyvä äiti, niin minä kenties en olisi koskaan selviytynyt. Jos ajattelet, että kun olin 6-vuotias poika ja juoppohullu isä tempaisee äitieni tukasta kiinni ja leipäveitsellä silpoo äitini siihen keittiön oven vierelle, niin vieläkin kuulen, tiedätkö, 70 vuoden jälkeen äitini huokauksen, älä tee lapsille mitään pahaa. Älä tee lapsille mitään pahaa. Lapsissa voi olla tulevaisuus, mutta me voimme myöskin tuhota lapsiemme tulevaisuuden. Ei ole kenties ihme, että jouduin koulusta lasten kotiin. Jouduin kasvatuslaitokseen, jossa hakattiin rottinkikaan kepillä selkäni verille. Ei ole kenties ihme, että ajauduin rikolliseen elämään. Ei ole kenties ihme, että Pohjoismaiden pahamaisimpiin rikollisliikoihin kuuluin. Ei ole kenties ihme, että 10 vuotta jouduin olemaan kuritushuoneessa. Mutta se on ihme, tiedätkö ystäväni, että olin Tukholmassa etsimässä erästä henkilöä, että jos löydän hänet, niin hän joutuu lautoihin, ruumisarkkuun. Mutta kiitän Jumalaani siitä, että hän puuttui minun elämäni asioihin. Tiedätkö, että Jumala kuulee heikommankin rukouksen, tiesitkö? Hän on kuuleva Jumala ja hän osaa kaikki kielet. Hän osaa ruotsin kieltäkin ja suomea ja Kainuun murretta myöskin. Joo, osaa. Mitäpä se hyve jää. Niin, joo. Ja koppeivuun vähän tännekin tänä iltana. Kyllä Jumala tuntee kaikki kielet. Ja ajattelepa, kun olin Tukholmassa,
Vuonna 1979 meitä oli parikymmentä murhamiestä ja pankkiryöstäjää ja huumekauppiasta. Meillä oli se oma perheyhteisö, johon me kuuluimme. Ja sinne Jumala lähettää erään vanhan vaarin, erään Puterotopisen nimisen miehen. Oletko nähnyt semmoisia vanhoja kuluneita palttoita, missä on semmoiset poleitit tässä olkapäällä ja semmoinen vihreä paltto oli tällä miehellä yllä, kun hän tulee meidän luoksemme, olemme siellä hallinnassa suunnittelemassa jälleen taas jotakin rötöskeikkaa. Hän tulee meidän luoksemme, pieni lentolehtinen kädessä, suoraan minun luokseni ja sanoo, kuule suomalainen, suomen kielellä siellä vieralla maalla. Hän sanoi, kuule suomalainen, saatana, sielujemme vihollinen, on tuhonnut sinun elämäsi. Mistä hän tiesi sen? Hän kertoi, että hän oli yöllä kuullut Jumalan puheen. Ja Jumala oli puhunut hänelle, mene tuonne hallinnan sentrumiin ja kerro pelastavasta Jeesuksesta. Ja ohjaa sieltä näitä suomalaisia Jeesuksen tuntemiseen. Ja niin hän antaa mulle lentolehtisen. Menen Tukholman keskustaan, Medorplatsenin puistoon istumaan ja luen sitä lentolehtistä. Eikö ole merkillinen asia, minä aina useasti sanon, että hyvä kuulija, tämä Raamattu, joka on meille annettu oppaaksi, tien viitaksi, taivastielle, niin ei tämä ole pelkkää paperia ja painomustetta. Tämä on elävä Jumalan elävä sana. Ja tämä sana tekee vallankumouksen, kun pääsee ihmissydämme. Siinä lentolehtissä lukee, että joka tekee syntiä on synnin orja. Eikö ole hyvin sanottu? Kyllä me tunnemme, me tiedämme, tässäkin maailman ajassa on niin paljon orjuutettuja ihmisiä. On kaikenlaisia, tiedätkö, kommervenkkejä, joihin ihmiset ovat sidoksissa. Minä olen usein sanonut, että enemmän on vankeja täällä ulkopuolella kuin vankiloissa sisäpuolella. Monilla ihmisillä on kaltereita sisimmässä ja sydämen päällä, ajatusmaailmassa, aivoissa. He ovat oman elämänsä vankeudessa. Siellä sitten olin ja luin tätä lentolehtistä, jossa lukee, vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne olivat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Ja sitten oli oikein isolla kirjoitettu, Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa sinut kaikesta synnistä. Halleluja! Mitä jää jäljelle, jos kaikki puhdistetaan? Ei mitään. Kyllähän ihmiset muistuttaa välillä ja sanoo, kun siinähän oli semmoinen. Niin kuin tämä edellä puhuja sanoi, hän oli hyvä ihminen. Mutta kun Jumala alkoi kohdata, niin eipä ollutkaan enää. Joo, meistä alkoi tulla aika huonoja. Mutta Raamattu kertoo, että siis jos joku on Kristuksessa, siis huomaa ei vain siis tiedä Kristuksesta tai käy keskusteluja Kristuksesta tai ole syrjästä katsova, katselee Kristuksen tekoja. Vaan sanotaan, jos joku on Kristuksessa, se tarkoittaa, että on hänessä ja hän minussa. Hän on uusi luomus. Hän on uusi luomus. Titta hän! Katoppa tänne. Niin, niin kuin ruottalainen sanoi, minä sanoin, että jos et ole ennen nähnyt onnellista miestä, niin titta hän. Titta hän, joo. Täällä on yksi onnellinen mies. Onko ketään muita onnellista? Joo, halleluja. Kiitos Herralle, täällä on onnellisten kerhokoulu. Niin se on. Kun on synnit poissa ja omatunto puhdistettu, niin kylläpä on helppo mennä nukkumaan. Eikö oo? Kaiken näköiset mankelit ja kankelit ei pyöri kuule koko ajan mielessä ja sydämen päällä. Joo. Saa huokasta kuule, että kiitos Jeesus tästäkin päivästä. Annoit minulle hyvän armon päivän. Ja vieläkin kuule minua rakastat. Vaikka miten ollaan vähän kato vinksalla ja vonksalla. Eihän täällä kukaan täydellinen ole.
Minun lisäkseni ainakaan. Niin. Vai onko täällä muitakin? Ei oo. Siis emme tule täydelliseksi tässä ajassa, mutta sitten kerran kuule, minä vakuutan sulle Jumalan sanan mukaan. Sitten kerran, kun jätämme nämä pölyiset maat, tämän synkän, syntisen maailman, hän muuttaa meidät Kristuksen kuvaan kaltaisuuteen. Sitten hän voi sanoa sinulle, hän voi sanoa minulle, kun saamme olla siellä Isän luona kirkkauden majoissa. Hän sanoo, tule minun Isäni siunattu. Vähässä sinä olit uskollinen. Minä panen sinut paljon haltijaksi. Eihän me nyt niin itsekäitä olla, että me halutaan nyt niin valtavasti kaikennäköisiä hallita ja valtaa pitää. Koska on olemassa tässä maailmassa pakkovaltaa, on ainakin tuossa naapurikylässä tuolla rajan takana. On pakkovaltaa, on mielivaltaa ja kaiken näköistä väärää valtaa. Mutta Jumala on oikeudenmukainen Jumala ja kerran hän tulee kaikki tuomitsemaan valtaistumisen edessä. Tulee se aika, jolloin hän lajittelee. Minä muistan, kun olin siellä tuberkuloosisairaalassa tuolla Uralin takana, Siperian rajoilla siellä, niin menimme erääseen tuberkuloosisairaalaan ja veimme lasten raamattuja sitten sinne. Niin siinä tuli sitten semmoinen pieni tyttö. Täytyy näistä pienokaisista puhua, kun minäkin rakastan pieniä lapsia, kun ne ovat viattomuuden tilassa. Pahus ei ole vielä päässyt heitä runnomaan ja rikki repimään. Niin annoin tälle pienelle tytölle, hänellä oli tukka puoliksi poissa ja hän oli jotain 8-vuotias, laiha, huonolla ravinnolla, likainen sairaala, ei ollut kunnon lääkkeitä. Mehän veimme rekkalasteittain tuberkuloosilääkkeitä sinne sairaaloihin. Niin tämä tyttö, kun saa sen kuvaraamatun, hän likaisilla laiholla käsillään painaa sen rintaansa vasten ja minä vielä silitän hänen tukkaansa ja sanon, muista kuule tyttö, tämä kirja on sinun omaa kirjasi. Nimittäin siellähän toiset varastaa, suuremmat varastavat toisilta jopa ruokakipostakin ruoan pois. Se vaan tahtoo olla semmoinen varkaiden valtakunta. Siellä sanotaan, että systeemi on tehnyt meidästä tällaisiksi. Tyttö painaa sen kirjan rintaansa vasten. Lähtee juoksemaan sitä mustaa tervottua käytävää pitkin sinne sairaalan toiseen suuntaan. Ja nostaa sen kirjan ylös ja kovalla äänellä huutaa. Tuo setä sanoi, tämä kirja on minun oma kirja. Ja tiedätkö, muutaman kuukauden kuluttua, kun minä menen uudestaan tähän tuberkuloosisairaalaan, niin hoitaja sanoi minulle, tuletteko käymään täällä. Ja hän vie minut sen tytön vuoteen lähelle. Hän istuu siinä vuoteensa päällä, tämä kirja sylissään. Ja tämä hoitaja sanoi, tiedättekö, että tämä tyttö lukee joka päivä tätä kirjaa. Ja hän kertoo toisille tuberkuloosia sairastaville lapsille, kuka Jeesus on. Kuka Jeesus on. Ja hän kertoo, että vaikka isät tai äidit on hyljänneet meidät, niin taivaallinen isä ei hylkää koskaan. Ei ikikuna päivänä hän hylkää meitä. Ja tiedätkö, tämä hoitaja sanoo, kun ilta tulee, tämä tyttö laittaa tämän kirjan tyynynsä alle ja nukkuu siinä kirja päänsä alla. Ensimmäiseksi aamulla hän ottaa sen kirjan, lastenraamattukirjan ja alkaa lukemaan. Halleluja. Ystävät, mitä sinä etsit? Mitä sinä haluat löytää elämääsi? Haluatko sinä sanoa Jeesukselle, Herra, missä sinä majailet? Jumalan valtakunta on sisällisesti meissä.
Hän laskee meihin pyhän henkensä, ihmeellisen henkivoiman. Ja se henkivoima on, tiedätkö, vastavoima tämän maailman pahuuden henkivoimille. Se on vastavoima. Me elämme muka kristillisessä maassa. Mutta onko nämä kansalaiset Jeesukseen uskovia? Ovatko he todellisia kristittyjä? Ei tietenkään. Olen paljon muslimeiden maissa tehnyt työtä. Olenhan kiertänyt sentään 44 eri maassa maapallon eri mantereilla. Niin muslimitkin väittävät minulle ja sanovat, että emme me kaikki ole Allahin uskovia. Emme me kaikki ole profeetan oppilaita. Ja tiedätkö sinä, ystävä, että minä sanon sinulle, että vaikka sinä istuisit kirkossa aamusta iltaan, ei sinusta välttämättä tule Jeesukseen uskovaa. Tarvitaan sydämen uudesti syntyminen pyhän hengen voiman kautta. Ja sen jälkeen tämä pyhä kirja sanomassaan alkaa kannattelemaan sinua ja viemään sinua eteenpäin kohden päämäärää. Meillä on päämäärä. Me emme elä täällä päämäärättömästi. Päämäärä on Jumalan kirkkauden taivas, halleluja. Vaikka sä istuisit aamusta iltaan, tiedätkö, autotallissa, niin ei sinusta autoa tule. Ja saat olla vuoren varma, että vaikka istuisit aamusta iltaan kirkossa, ei sinusta välttämättä Jeesukseen uskova tule. Sinun täytyy uudesti syntyä ylhäältä, että tulet näkemään taivasten valtakunnan, Jumalan valtakunnan, ja pääset sinne sisälle. Rakkaat ystävät. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Me voimme olla ulkonäöltämme me kenties samannäköisiä, kun Kristukselle elämämme annamme. Mutta sisäinen elämämme ja sisäinen minuus on vuoren varmasti muuttunut. Ja sieltä alkaa se uuden luomuksen työ. Jeesus on mennyt edeltä käsin, hän nousi ylös haudasta kolmantena päivänä, ja hän on mennyt edeltä käsin isän tyköön, valmistamaan meille tilaa ja omaa kotia. Ja jos luet ilmestyskirjaa, niin sinä opit tuntemaan, sillä uudella Jerusalemilla on selvät mittamäärät. Siellä on selvät kadut merkitty. Siellä on selvät puustot, mitä siellä on. Ilmestyskirja kertoo ne. Ja sitten me saamme vielä, tiedätkö, laulaa siellä uutta virttä Karitsalle. Halleluja. Minäkin, joka en osaa laulaa, vuonna 1981 marraskuussa minut kutsuttiin Tukholmasta, kun olin Philadelphia-seurakunnan jäsen, ja siellä sitten katutyötä kovasti teimme Tukholman kaduilla, veimme evankeliumia kadonneille sieluille. Ja minut kutsuttiin sitten Helsingin Salmi-seurakuntaan puhuja vieraaksi. Otin erään romaanimiehen sitten turvamieheksi mukaan. Ja kaikkihan me täällä Suomessa tiedämme, että romaanit on erittäin lahjakkaita laulajia musiikissa, eikö niin? Ja tiedätkö, istuin siellä Salmi-seurakunnan sitten siellä lavalla, ja mulla oli sitten voittoveli mukana siinä. Ja siihen aikaan oli sama valtava suuri herätys Suomessa. Tämä Helsingin Salmin seurakunta on Helsingin toiseksi suurin kirkkorakennus, jos et ole ennen tiennyt. Sinne mahtuu 1630 istujaa, ja se oli äärijämmöten täynnä. Ja se oli pyhäpäivän kokous. Siellä käytävilläkin istui nuoria, kun mainostettiin, että sitten gangsteri tulee tuolta Tukholmasta kertomaan elämänsä muutoksesta. Niin ihmisiähän kiinnosti myöskin se, että no mitähän tämä kanisteri siellä puhuu oikein. Joo, niin onko tämä ihan tyhjä kanisteri vai tyhmä kanisteri? Niin. Sitten monet utelijat tulivat sinne.
No minä rupesin siellä laulamaan siinä lavalla, voitko ajatella? Joo, koska ilo ja riemu oli mun sydämessä, niin minäkin lauloin kuule kovalla äänellä. Niin voitto otti minun hihasta kiinni ja kuiskasi korvaansa, kuule Kyösti, anna minä hoida laulamisen, hoida sinä puhuminen. Joo. Ja tällä tavalla minä aloin oppia ymmärtämään, että meillä itse kullakin on niitä taitomuksia ja taitoja, joita voimme Jumalan valtakunnan hyväksi tehdä, eikö niin? Ja tällä tavalla sitten Herra kutsui minua evankelistan jaloon tehtävään. Ja aloitin sitten siellä Helsingin Saalemin seurakunnassa, kun minut siihen työtehtävään kutsuttiin. Ja tätä, sanoisinko tätä työtä on riittänyt sitten yli 40 vuoden ajan. Olen hyvin kiitollinen siitä, että Jumala teki tämän. Ajattele. Ei yksikään ihminen olisi viittä penniä, puupenniä laittanut likoon minun elämäni muutoksen puolesta. Mutta taivas laittoi pyhän pojan Jeesuksen Golgatan ristille, että hän ostaa ja lunastaa tällä kalliilla verellään minut itselleen. Ja vakuutan sinulle, hyvä ystäväni Aida, jos olet Jeesukseen uskova, me emme ole itsemme omat, me olemme toisen omaisuutta. Hän on ostanut meidät verellään. Hän lunasti meidät perkeleen vallasta. Kutsuin kerran, kun palvelin Helsingin Salmiseurakuntaa, niin kutsuin kerran sitten yhden KGP-everstin tuolta Ufan kaupungista. Olimme siellä Ufan kaupungissa pitäneet, sekin on miljoona kaupunkia. Siellä muuten pelaa suomalaisen jääkiekkoilijan, jossa Ufan jääkiekko. No niin, niin kutsuin erään KGP-everstin Suomeen. Ja Suomessa oli silloin jäähallissa meidän seurakuntamme kautta järjestetty Reinhard Bonken suurkokoussarja. Ja istuin tämän KGP-everstin kanssa siinä sitten lavalla. Ja sinne oli kutsuttu semmoisesta kaupungista kuin Krivoi Rog, Venäjältä, laulukuoro. Ja siinä oli noin lähes 100 laulajaa. Ja kun he lauloivat siellä lavalla, tämä KGP-eversti alkaa vapisemaan siinä minun vierelläni. Ja mä laitan käteni hänen harteilleen ja sanon, kuule Valeri, nyt on sinun aikasi tehdä ratkaisu elämässäsi. Nyt on sinun aikasi. Jumala kutsuu sinua väkevästi pelastukseen. Ja kun hän istuu siinä minun vierelläni, minä sanon, nyt anna elämäsi tälle Jeesukselle, josta tuo kuoro laulaa. Niin tiedätkö, mitä tapahtui? Tämä mies on siinä betonilattialla polvillaan. Polvillaan. Hannu Haukka istuu siinä vieressäni ja minä sanon Hannulle, tule rukoilemaan, tämä on KGP-eversti. Ja KGP-eversti sanoo sitten myöhemmin meille, että minä olin niin punainen kommunisti, että perunatkin piti olla punaisia. Joo. Ja olen käynyt sotakorkeakoulut ja kuule, minä olen kiivaillut tämän opin puolesta, mutta kuitenkin tämä oppi romutettiin minun sisimmässäni, minun järkeni ei enää soveltunut siihen. Ja kun minä täällä Suomessa olen kiertänyt, hän oli minun mukana Raamattu opistolla tuolla Keuruulla, lämmitettiin sitten savusaunat, siellä on iso savusauna ja hienot kauniit rannat siinä, niin pari KGP-miestä oli siinä sitten mukana, niin toinen sanoi sitten näin, tämä joka tuli uskoon Jeesukseen, niin sanoi näin, joo, minä en lähde täältä mihinkään, minä jään tänne. Minä sanoin, älä hyvä mies, KGP käy sut hakemassa ja vie sut Siperian kaivoksi, sieltä et pääse ikinä ulos. Ja nyt kun sinä menet sinne Venäjän maalle, niin sinä joudut kuulusteluihin, koska sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle, olet ollut täällä Suomessa kristillisissä toiminnoissa mukana, luet Raamattua. Niin tiedätkö, mitä tämä KGP-eversti tekee? Nousee ylös tällä tavalla, kuule, ja lyö kantapäät yhteen ja vetää käden lippaan ja sanoo, kuule Kyösti, minä olen ollut kuule sotakorkeakoulussa. Ja jos minun pitää lähteä tuonne Venäjän Siperiaan, niin minä lähden Jeesuksen omana. Halleluja. Se on hyvin harvinaista. Se on harvinaista, mutta se on totta.
Ystävät rakkaat, tähän haluan sinulle muutaman sanan sanoa tästä. Kun Filippus ja Natanael löytävät Jeesuksen, niin mainitsen sinulle tällä tavalla, että Filippus syntyi Betsaidassa samoin kuin Andreas ja Pietari. Siis Jeesus kutsui tämmöistä pienestä kalastajakylästä 3 valtavan väkevää apostolia. Ja kun Jeesus pitää jäähyväispuhettaan Johanneksen evankeliumin luvussa 14, niin Filippushan tulee ja sitten kysyy Jeesukselta, että näytä meille Jumala. Niin tiedätkö, Jeesus sanoi Filippukselle, kun Filippuksella on vähän epäuskoa, niin hän sanoo, joka on nähnyt minut, on nähnyt Isää. Hän koetteli Filippusta, jos sinä luet Raamattua, sinä löydät Filippuksesta paljon erilaisia tapahtumia. Muun muassa sen kaltaisen tapahtuman, kun hän on etiopialaiselle hoviherralle, eli koko Etiopian maan rahastonhoitajan vierellä, kun häntä viedään kantotuoleissa, niin Filippus ohjaa hänet Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Ja kun minä olin Afrikan kierroksella, mä olen monta Afrikan maata kulkenut ja olin Etiopiassa myös, niin sehän on niitä maan vanhimpia kristillisiä maita. Niin. Ja etiopialaiset sanovat, että heillä on siellä eräässä vuoristossa on ilmestysmajaa. No enhän minä nyt ihan siihen uskonut, mutta näin he omistavat sen, että heillä on ilmestysmaja Etiopiassa. Pidin siellä monia kokouksia, samaten kuin Keniassa ja sitten kun olin Nairobissa, oli Nairobin urheilukentällä suurkokoukset. Siellä oli noin 20-30 000 ihmistä. Lääkäri Sture Nyholm oli tulkkina, joka hän oli siellä sitten lähetystyössä. Hän oli silmälääkäri ja erikoislääkäri. Siellä Afrikan savanneilla hän leikkasi kaihia ihmisiltä ja me kannoimme sitten baareilla ihmisiä sieltä sairaalaan ja no nehän oli semmoisia savimaja sairaaloita, mutta siellä hän hoiti näitä potilaita. Niin olimme siellä sitten lavalla ja sitten 20-30 000 ihmistä siellä edessä. Niin uskotko, että minä olen nähnyt elämäni omilla silmilläni sellaisen Jumalan ihmeen, mitä Suomessa en ole nähnyt. Siinä oli valtavasti siinä lavan edessä pieniä lapsia. 10-vuotiaastaan ylöspäin. Ja sitten eräs pieni poika oli siinä lavalle nojasi. Ja hänellä oli, kun siellä on paljon tätä lapsihalvaustautia, niin siinä nojasi ja hänen toinen kätensä oli tällä tavalla vammautunut ja kuivettunut. Ja tämä lääkäri alkoi puhumaan swahilin kielellä tälle yhdelle pojalle. Vaikka hänen piti tulkata minua. Mä ajattelen, no nyt minä putosin kyydistä pois, kun tuo lekuri alkoi puhumaan tuolle pikkupojalle. Ja 30 000 ihmistä haluaa kuunnella tuolle. Mitä hän sanoi tälle pienelle pojalle? Hän sanoi, minä käsken Jeesuksen Kristuksen nimessä, maahan vuotaneessa kallissa sovintoveressä, ojenna pieni poikasen käteesi suoraksi. Ja tiedätkö, seison siinä hänen vierellään ja katson omin silmin, kun pojan käsi alkaa vapisemaan ja hän ojentaa sen käden suoraksi. Ymmärsitkö? Täällä on valtavan suuri ihme, jos joku pelastuu, jos joku saa synnit anteeksi, mutta tiedätkö, Jumala tekee suurempia tekoja myöskin. Minä uskon, että täällä Kainuussa Jumala on valmistanut jotakin suurempaa. Olen nähnyt pienten alkujen päiviä vuosien saatossa. Ja olen hengessäni näkemässä, että Kainuun kansa on lähdössä ja tulossa Kristuksen luokse. Halleluja. Sieltä korpimökeistä, tiedätkö, alkaa ihmiset nousta ylös ja ovat lähdössä ja tulossa Jeesuksen luokse.
he sanovat, Herra, missä sinä majailet? Ja he löytävät tien, he löytävät elämän. Ja tiedätkö, nämä synkät Kainuun korpimetsät muuttuvat puutarhaksi. Minä kun sain pelastua Tukholmassa, tulla uskoon, niin ennen vanhaa minä ajattelin, kun nuo linnutkin rääkyvät siellä kurkku suorana, mä ajattelin, kaikki pitäisi ampua alas. Joo. Mutta kun minä tulin uskoon ja pelastuin, niin voi että varistin laulo niin kauniisti. Joo. Kukatkin kukkivat niin nätisti, kaikkialla oli niin kaunista. Ja Raamattu kertoo kauniiksi hän tehnyt kaiken aikanansa. Ja iankaikkisuuden hän on pannut meidän sydämiimme. Eli ystävä, sinun sydämessäsi asuu iankaikkisuus. Emme ole vain tämän ajan matkamiehiä. Me olemme iankaikkisuuden kulkijoita. Kumpaanko paikkaan sinun tiesi vie? On kaksi ainoa mahdollisuutta. Raamatun totuuden mukaan. On olemassa kadotus ja on olemassa taivas. Olethan sinä kuullut suomalaisten useasti sanovan, oletko vai et, sellaisen sanonnan, kun ne sanoo toisille, painu helvettiin siitä. Eikö niin? Oi, miten tuttu sanonta, painu helvettiin siitä. Eihän näitä ihmisiä tarvitse enää toivottaa helvettiin, kun on menossa jo. Mutta oletko kuullut koskaan semmoista sanaa toisille suomalaisille, mene taivaaseen siitä. Niin. Joo, tule taivaaseen, lähde mukaan. Jeesuksen seuraa, hän vie sinut taivaaseen. Harvemmin olet kuullut. Minä olen evankelistaksi, Jumala on kutsunut minut ja evankelistana heitän lusikan nurkkaan ja sanon, tule Herra Jeesus ja vie minut kotiin perille. Olen matkani tehnyt, olen työni tehnyt. Herra, olen valmis lähtemään sinun majoihisi. Tiedän, mihin olen menossa. Tunnen sydämessäni sen, että Jumalan vankkurit, tiedätkö, liikkuvat. Lopun ajan hetket ovat maailmaa kohdanneet. Kuulen jo, tiedätkö, jaivaan jyminän tuolta. Hän on tulossa. Hän on tulossa, hän tulee noutamaan omansa kotiin. Hän tulee. Vielä kuuluu ääni, läpi taivaitten kuuluu ääni. Katso. Jumalan poika tulee. Niin kuin salama leimahtaa maan ääristä toiseen ääreen. Hän tulee noutamaan meidät kotiin. Halleluja. Perille. Jos tämä edellä oleva puhuja sanoi, että juna meinasi mennä jo, niin kuin vanhassa laulun renkutuksessa sanotaan, että onko Mikkeli mänijöitä, juna män justiisa. Joo, on vaarallista jäädä asemalle, kun taivaallinen vaunu on menossa. Ja siihen on lippu Jeesuksen Kristuksen sisäinen tunteminen. Nyt rakkaat ystävät, hiljennytään vielä rukouksia. Taivaallinen Isä, me olemme tehneet syntiä sinua vastaan, lähimmäisiämme kohtaan. Ja olemme rikkoneet myöskin itseämme. Ja Herra, anna anteeksi meidän rikkomuksemme, meidän syntimme. Ja Herra, kiitos siitä, että Pyhän poikasi Jeesuksen veri, kun se uskossa vastaan otetaan, se puhdistaa meidän omaa tuntomme kuolleistakin teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Ja Herra, tällä tavoin me tulemme sinun eteesi ja anomme ja pyydämme, siunaa meitä. Anna meidän kokea, Herra, taivaallinen siunaus tässä pimeässä pahassa maailman ajassa. Ja anna meidän sisimpäämme taivaallinen valo, niin että se voi loistaa myöskin täällä pimeydessä oleville ihmisille
sitä valoa, joka tulee sinun majoistasi. Herra, kiitos siitä, että olet luvannut taluttaa meitä perille asti, kädestä pitäen ja oman neuvosi mukaan. Kiitos siitä, että et jätä meitä neuvottomaksi etkä yksin tänne, vaan olet meidän kanssamme aina maailman loppuun asti. Ja Herra, tähän me turvaamme. Tartumme yhä lujemmin sinun käteesi ja luotamme, että sinä olet puheittesi mukainen, kun sanot, sinä olet tie ja sinä olet totuus ja sinä olet elämä. Ja Herra, kiitos siitä, että saamme olla sinun omiasi. Jätämme itsemme, jätämme toinen toisemme, Herra, sinun armahtaviin käsisi. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitoksia Kyösti sytyttävistä sanoista ja evankelismasta. Voitko uskoa semmoisen Raamatun sanan, kun Jumalan sana sanoo, että hän on katsonut uskolliseksi? Kuka meistä olisi katsonut semmoisen ihmisen uskolliseksi, esimerkiksi mitä Kyösti oli ennen? Niin. Olisitko sinä ollut valmis katsomaan uskolliseksi ihmisen, niin se on, joka on melkein koko elämänsä tehnyt rötöstä? Amen. Näin se on. Jumala katsoi uskolliseksi. Halleluja. Uskotko, että Jumala tietää paljon enemmän kuin sinä enemmän? Kiitos Jumala. Katsoi uskolliseksi ja asetti palveluksi minun entisen. Niin. Niin. Me ei ole ennen entistä, se on valtava ilo ja riemu. Me ollaan nykyisiä. Amen. Me ollaan uusia. Joo. Ja nyt sitten, kun me ollaan uusia luomuksia, niin meillä on myöskin lupa olla siunauksista osaamisia. Joo. Täällä on ihmisiä, jotka on valtuutettu ihan siunaamaan sinua ja jopa minuakin. Minä luulen, että minullekin semmoinen vähän käytetty siunaus. Niin sielunhoitoon valtuutettaen luppautuneet ihmiset, nousetteko ylös? Mm. Siitä nousee 1, 2, 3. Ja Erkki on ja Lea on kanssa sielunhoitoon valtuutettu henkilö. Näitä, jotka niin kuin ja sitten, jos haluat, että sinun puolesta rukkoilla, niin tartu kiinni ihasta ja sanoa, että siunaa minua. Ja Kyösti voi tietysti siunata. Joo. Me ruvetaan laulamaan laulua 207 vielä tällä ryhmällä. Kauni Silvi Aaltosen laulu, sinä kaipaatko täyteyttä. Ja siinä on hyvä niin kun miettiä, että kaipaanko minä tuolla täyteen tuota henkeä, joka huokaa kädestä mestari. Tyhjään sopii paljon, mutta jos on täysin, niin ei enää oikein paljon siihen pysty pankkoon. Tyhjään mennä seteliautomaatti, jos tuota pistää täyteen pankkin 100. Mutta lauletaan tämmöistä laulua, sinä kaipaatko täyteettä hengessä. Ja tämä laulu aikana voi jäädä aloittaa se rukkospalvelu, jos haluat, että se on siunattain. Sitten, kun tämä laulu on laulettu, niin Olka voi ottaa vielä pari kolme laulua siihen, jos esirukkospalvelu on piisottaa siihen. Ja sitten kaikille on kahvit katettu tuolla. Joo. Halleluja. Thank you.
kanssa. Thank you.
Thank you.
Ja missioiltamme päättyy tähän. Siunaus teille. Huomi-iltana sitten Kuhmotalolla on Samppa Lajunen. Tervetuloa mukaan.